Taloyhtiönä saatiin suurimmat hyödyt viilusta, kun koronakevät iski päälle ja ei enää voitu tavata. Oli monta projektia päällä ja piti saada päätettyä suuria asioita. Espoon Magdalenassa on 24 asuntoa. Taloyhtiö koostuu 5 rivitalosta. Minä taloyhtiössä ajattelin laajentaa paikutusaluetta, sähköistä, autotolppia ja siirtyä myös maalämpöön. Ja kaikki nämä äänestykset saatiin tehtyä ihan etänä viilupalvelun kautta. Aluksi kokeiltiin viilua kevät ja kesä, ja kesän jälkeen niin päätettiin hankkia palvelu ihan jatkuvaan käyttöön sen näppäryyden takia. Kokoustaminen on viilupalvelun kanssa helpottunut huomattavasti. Ennen aina mietittiin, että kenen luona tavataan ja otetaan pullakahvit. Nykyään vain sovitaan aika, avataan tietokone ja yhdistytään kokoukseen. Säästää kaikkien aikaa. Sekä hallituksen kokouksissa että yhtiökokouksissa materiaalin jako on helppoa viilupalvelun kautta. Ennen viilupalvelua kokoukseen sitten yleensä lähetettiin materiaalit aina sähköpostilla ja jopa jaettiin postilaatikoihin ihan paperisena. Taloyhtiön hallitustyöhän on vapaaehtoista ja vie vapaa-aikaa. Niin helpottaa tämä viilupalvelu siinä, että asiat on järjestyksessä, säästää aikaa ja kokoukset menee joustavammin.